Pitää keskittyä suoritukseen eikä siltä miltä näyttää. Mutta jotenkin se tuntuu vaan. Kyllähän se silmä niin kuin väistämättä hakeutuu sitten itseensä ja analysoi kaikkea. Että voi ei, käteni liikkuu oudosti. Kun jos mä salilla venyttelen, siellä venyttelysalissa siellä on isot peilit, niin mä oon siinäkin, että miksi mun niinku raajat näyttää tuolta? Tehdään ensin lämpö, tällaista pientä avausta ja sitten venytellään, otetaan lämpö päälle ja vasta sen jälkeen aletaan tekemään sitten korjaa. Sitten voit tehdä ojennuksen. Nyt ei olla elementissä. Ei vittu. Kaikki nuo rullaavat liikkeet. No. Juu vittu, mä olin ihan sille vihdoin käteni iskesin yhden kohtaan. Miten mä rullaan rautakankea? No, jos toi venyttely oli ja mä mietin muutaman liikkeen kohdalla, että miten tää tehdään, niin mua pelottaa, että miten tää tanssi menee. Me näytettiin varmaan ihan samalta. Joo, viimeistään sit siinä loppudännöksessä. Siinä ihan väistämättä, kun on porukassa, niin vertaa itsensä muihin, etenkin kun meillä on sama lähtöasetelma. Että niin kuin sillä, että miksi tuo oppii noin paljon nopeammin tai miksi noilla menee noin paljon paremmin, kun ne kuitenkin on sama. Mutta sitten yksin se on myös vielä pelottavampaa ehkä, koska sitä ei ole mitään mihin verrata. Ei tiedä sitä, meneekö tämä nyt hyvin vai ei. Aliarvioit sä usein itseäsi? Aika todella usein. Lähes poikkeuksetta jokaisessa, mitä ikinä teenkään. 8, 1, 2, ne auki, alas, 1, 2, ne askel vikku, se 8, 1. Valmiina? Nyt väsyttää. Mutta valmiina, kyllä. Väsyttääkö niinku henkisesti vai vaan fyysisesti? Kyllä nyt alkaa ottamaan jo henkisesti, mutta kun palattiin tuohon peilin eteen, niin se palasi jotenkin se tietoisuus omasta kehosta. Tuntuuko nyt erilaiselta kumpparitumpista? Kyllä nyt ollaan aika lailla lähtöpisteessä taas. Että ei haluaisi enää nyt olla monennetta tuntia siinä sen tunteen alaisena, että joutuu tarkkailemaan itseänsä näin vahvasti. Ei ole mennyt kertaakaan täydellisesti ja nyt pitäisi lavalle nousta. Nyt toisaalta tuntuu siltä, että saa myös mokata. Miksi on pakko onnistua? No siksi, koska jos menee pieleen, niin sitten esitys ei ole täydellinen. Ja esityksen täytyy olla täydellinen. Kyllä mä lähtökohtaisesti aina pyrin täydellisyyteen. Se on.